Moikka, mun nimi on Sini ja mä tuun Takuusäätiöstä, jossa me autetaan ihmisiä ottamaan oma talous haltuun. Tällä videolla mä kerron, miten voi saada varmuutta raha-asioiden hoitamiseen ja miten voi löytää oman tavan suunnitella ja seurata arjen raha-asioita. Oman talouden haltuun ottaminen sisältää yksinkertaisimmillaan 3 vaihetta. Ensinnäkin on tunnettava ne oman talouden luvut. Niitä ovat tulot, menot ja velat. Kun sä tiedät sun tulosi ja menosi, niin sä pystyt paremmin hahmottamaan sun rahatilannettasi ja toisaalta vältyt ikäviltä yllätyksiltä, etkä joudut turvautumaan korkeakorkoisiin luottoihin. Sitten kun ne oman talouden luvut on selvillä, niin sen jälkeen voi suunnitella rahan käyttöä. Suunnittelemalla rahan käyttöä etukäteen saat tiedon, mihin kaikkeen on varattava rahaa ja toisaalta kuinka paljon sulla on rahaa käytettävissä just niihin asioihin, jotka on sulle tärkeitä. Kolmanneksi on sitten vielä seurattava niitä tuloja ja menoja. Kun seuraa omaa rahan käyttöä, raha ei vaan katoa tililtä jonnekin, vaan sä pysyt koko aikaa selvillä sun rahatilanteestasi ja voit tarvittaessa tehdä korjausliikkeitä. Eli siis tunne, suunnittele ja seuraa. Ja sitten kun ne menot on sovitettu tuloihin, niin raha-asiat on hallussa ja säästäminenkin on paljon helpompaa. No mut okei, miten tähän tilanteeseen sitten oikein pääsee? Miten omat menot ja tulot voi saada tasapainoa? Se ei ole aina ihan helppo asia, mutta oman talouden suunnittelu kannattaa aina. Eli se tarkoittaa sitä, että tekee taloussuunnitelman, eli budjetin. Budjettia varten kirjataan ensin ylös kaikki tulot ja menot kuukauden ajalta. Ja tässä on tärkeää just se kirjaaminen, koska jos me laskeskellaan omia tuloja ja menoja vaan meidän mielessämme, niin meillä on tapana kaunistella totuutta, eikä me välttämättä muisteta joka ikistä yksittäistä pientä menoa. Kirja siis ensin ylös kaikki tulot ja sen jälkeen kiinteät menot. Kiinteitä menoja on ne, joita on pakko maksaa joka kuukausi, kuten vuokra ja puhelinlasku. Muista kirjata ylös myös vaihtuvat menot, esimerkiksi vaatteisiin ja vapaa-aikaan uppoavat kulut. Omassa taloudessa voi myös olla eräänlaisia sokeita pisteitä. Tiedätkö sä, mitä kaikkea esimerkiksi sun luottokortilta veloitetaan? Maksatko useasta suoratoista palvelusta, joita et ole kuukausia käyttänyt? Arjen pienistä menoista voi kasautua yllättäviäkin kulueriä. Lopuksi on sitten aika vähentää menot tuloista. Ja nyt käsi sydämelle, jäätkö sä plussalle vai jäätkö miinukselle? Jos jostain suunnitellusta menosta jää rahaa yli, eli jäit plussalle, niin sen säästyneen rahan voi käyttää johonkin muuhun. Tai sitten sen voi siirtää säästöön. Jos taas jäit miinukselle tai et ole ollenkaan tyytyväinen siihen sun tilanteeseen, niin pysähdy silloin ja pohdi, mistä se voi johtua. Voisitko seuraavassa kuussa tehdä jotain eri tavoin? Ootko tehnyt hienon ja huolellisesti suunnitellun budjetin, mutta huomaatkin, että budjetissa on vaikea pysyä? Parhaatkin suunnitelmat voi joskus kaatua, jos niiden toteutumista ei seuraa säännöllisesti. Jos sä huomaat, että sä et ole pysynyt sun suunnitelmassa, niin pysähdy hetkeksi ja mieti omia kulutustottumuksiasi. Tunnistatko tilanteet, joissa esimerkiksi mainonta vaikuttaa valintoihisi? Kukaan meistä ei ole mainoksille immuuni ja niiden tarkoitus on saadakin meidät ostamaan, mutta just se tiedostaminen on tärkeää. Huomaatko, että sosiaalinen media luo paineen ostaa jotakin tiettyä, vaikka et oikeasti tarvitsisi sitä? Joskus voi myös yksinkertaisesti olla huono päivä, stressaa, ärsyttää, tulee tehtyä heräteostoksia. Omaa kulutusta voi pohtia myös peilaamalla omia arvoja ja rahan käyttöä toisiinsa. Käytätkö sä rahaa arvojesi mukaisesti vai vastaisesti? Toivoisitko tilanteeseen jotain muutosta? Mitä paremmin me tunnetaan omat kulutustavat ja ymmärretään meidän valintoihin vaikuttavia tekijöitä, niin sitä helpompi on tehdä harkitumpia ja kestävämpiä valintoja. Onneksi kaikkea ei tarvitse muuttaa kerralla, voi valita vain yhden asian, johon keskittyy, ja ylipäätään se, että tunnistaa, minkä asioiden pitäisi muuttua, niin on jo askel kohti tasapainoisempaa taloutta. Oman talouden seurantaa ja suunnittelua on olemassa jos jonkinmoista välinettä. Seuraavaksi mä kerron näistä muutaman. Jos sä kaipaat helppokäyttöistä ja maksutonta talouden seurantavälinettä, niin kokeile penna.fi-verkkosovellusta. Sinne saa kätevästi tehtyä erilaisia kategorioita menoille ja näkee yhdellä vilkaisulla, minne rahat kuluvat. Vastaavanlainen väline voi löytyä sun omasta verkkopankistasi. Jos taas tykkäät enemmän perinteisistä tavoista, kuten kynästä ja paperista, niin kirjaa tulot ja menot vaikkapa ruutuvihkoon. Pennosta löytyy myös kätevä tulostettava työkirja.
Jos taas Excelin naputtaminen on se sun juttusi, niin loihdi suunnitelma sinne. Esimerkiksi Marttojen sivulta löytyy erinomainen ja muunneltava pohja. Jos haluat kuukausisuunnitelman lisäksi laatia suunnitelman esimerkiksi juhlia tai lomaa varten, niin meidän sivuilta löytyy maksuton budjettilaskuri. Sitä kannattaa myös kokeilla. Kun suunnittelee ja seuraa omaa taloutta, niin tekee itselleen erinomaisen palveluksen. Ja sen jälkeen voikin sit hyvillä mielin palkita itseään, kun on hetkeksi paneutunut omien lukujen äärelle. Kannattaa rohkeasti tutustua ja kokeilla erilaisia taloudenhallintavälineitä. Jokaisen budjetti on erinäköinen, eikä omaa budjettia kannata verrata kenenkään muun tekemään. Tyyli on siis täysin vapaa ja sinä päätät, mihin sä sun rahat käytät.